No niin, rauhan tervehdys taas itse kullakin taas kerran. Ää, mulla on ollut sydämellä tänään puhua tiettyjä piirteitä lähimmäisen rakkaudesta. Ja otsikko voisi tällä kertaa olla, että rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Tuohan on se suurin käsky raamatussa sen ohella, että meidän tulee rakastaa Jumalaa yli kaiken. Tämä asia oikeastaan nousi sydämelle. On ollut viime aikoina mietityttänyt se, että kun, kun meillä on uskovilla, niin Meillä syntyy monenlaisia kiistoja ja, ja riitoja minun mielestä melko pienistä asioista. Ja siinä on aina se vaara silloin, että me unohdetaan se, mikä on se tärkein asia tässä raamatussa. Ja se on tosiaan lähimmäisen rakkaus. Ja, ja riippumatta näistä meidän mielipiteistä, niin, niin kun me ollaan Kristuksen omia, niin me ollaan pelastettuja. Meillä tulisi siis säilyä rakkaus kaikista erilaisista näkemyksistä ja mielipiteistä huolimatta. Jos me katsotaan noita Paavalin kirjeitä ja Katsotaan, mitä hän kertoo siellä, niin, niin aika iso osa siitä niin käsittelee erilaisia käytännön ohjeita seurakuntaan. Siellä on paljon sellaista asiaa, mistä Jeesus ei alun puhunut. Kun Jeesus eli täällä ja vaikutti opetuslasten kesken, niin silloin ei ollut vielä seurakuntaa olemassa mutta seurakuntahan oikeastaan muodostui siinä apostoleiden äh, työn kautta sitten Jeesuksen ylösnousumuksen jälkeen ja kun pyhähenki oli vuodatettu. Ja silloin tämä seurakunta, alkuseurakunta käytännössä kohtasi niitä käytännön ongelmia, joita me myös kohdataan täällä nykyisessä maailmassa ja tässä muun muassa vanveeseurakunnassa tänä päivänä. Ja ikävä kyllä, niin usein tämmöiset hyvin pienet asiat muodostuu kiistakapuleiksi ja riidan aiheiksi meillä. Se, että Paavali käytti aika paljon aikaa tämmöisissä käytännön neuvoissa, niin kuvaa myös, että se oli siihen aikaan ongelma. Ja tämä tuntuu olevan ihmiselle jostain syystä pikkasen vaikea asia. Että tuntuu, että kaikki oleellinen unohtuu tämmöisissä pienten asioiden niin edessä. Paavali neuvoo siellä esimerkiksi siitä, että, että, mistä, kuinka seurakunta koostuu. Siellä on miehen naisen asemasta, siellä on käytännöstä ja armolahjojen käytöstä, kaikkea tämän tyyppistä asiaa. Ja nämä tietysti on edelleen, voi olla nykyseurakunnalle myös ongelma. Mutta Joskus nämä meidän asiat on paljon pienempiä. Siellä ensimmäinen korintolaiskirje 3.3. Paavali toteaa, että teillä on siellä silloisessa korinton seurakunnassa, niin teillä oli riitoja, teillä oli kateutta ja, ja oli syntynyt puolueita. Joku oli Apolloksen puolella, joku oli Paavalin puolella ja tämmöistä kummallista riitaa ja kateutta. Ja Paavali sanoi, että te olette edelleen lihallisia, ettekö ole lihallisia, jos te toimitte näin ja olette tulleet ruokaa tarvitseviksi. Ja tässä huomataan se, että se ei ollut pelkästään niin nykyisen seurakunnan ongelma, vaan se oli myös silloisen seurakunnan ongelma. Me tiedetään kaikki, että korona on vaikuttanut noin vuoden verran tässä, vähän ylikin jo, ja oli yllättävää nähdä se, ne monenlaiset reaktiot, joita tämä on vaikuttanut minusta seurakunnassa. On tullut kaikenlaisia semmoisia mielipiteitä, että siitä käytännön toimista, kuinka meidän pitäisi toimia. On esitetty mielipiteitä, että meidän pitäisi huomioida muut ja käyttää maskia. Toiset on taas sitä mieltä, että jos me käytetään maskia, niin se on merkki epäuskosta. Ja on esitetty mielipiteitä, että meidän pitää ensin tehdä kaikki voitava ja sen jälkeen, kun kaikki voitava on tehnyt, niin sitten luotetaan Jumalaan. Ja näitä mielipiteitä on varmasti tästä maskin käytöstä tai koronan kanssa elämisestä yhtä paljon kuin on ihmisiä. Ikävä kyllä, niin monta kertaa tämä johtaa siihen, että tuntuu olevan silleen ikään kuin lainausmerkeissä puolueita. On sellaisia, jotka noudattaa tietynlaista linjaa ja saattaa syntyä sellaisia ajatuksia, että noi muut on jollain tavoin huonompia, joko epäuskosia, rakkaudettomia, välinpitämättömiä tai jotain muuta sellaista. Ja kaikessa tässä unohtuu se kaikki oleellinen, eli se, että meidän pitäisi rakastaa lähimmäistä niin kuin itseämme. Paavalin aikana ongelmana oli, ei ollut korona, vaan, vaan siellä oli yksi ongelma, mikä siellä oli, oli, kuka saa syödä tai voiko uskovaiset syödä lihaa tai juoda viintä. Toiset uskovat oli sitä mieltä, että niin ei voi tehdä. Se tuli juutalaisuudesta ja toiset oli sitä mieltä, että kun me ollaan Kristuksen vapauttamia, niin, niin mikä menee ihmisen suusta sisään, niin se ei voi saastuttaa ihmistä. Ja ihmisellä oli erilaisia käsityksiä tästä. Ja tämä kaikki johti siihen, että ne, jotka uskoivat voivansa syödä ja juoda, ne rupes halveksimaan niitä, jotka eivät sitä voineet tehdä tuli varmaan semmoinen ajatus, että heillä on enemmän uskoa ja Paavali itse asiassa opettaakin, että, että tässä on kysymys uskon määrästä. Mutta se ei voisi johtaa siihen, että me ruvetaan halveksimaan toisia. Ne, jotka ei sitten uskoneet voivansa syödä tai juoda, niin ne rupesivat rupes tuomitsemaan niitä, jotka rup, voivat niin tekivät. Mä voin lukea täältä roomalaiskirjan 14.10 kohdan, miten Paavali sitten vastaa tähän riitaan. Mutta minkä tähden sinä tuomitsit veljesi? Taikka sinä toinen, minkä tähden sinä halveksit veljeesi? Sillä kaikki meidät asetetaan Jumalan tuomioistuimen eteen. Eli Paavali havaitsi tämän ongelman ja ainut lääke siihen oli se, että meidän täytyy lopettaa halveksiminen tai toisten tuomitseminen. Se on ihan sama, onko se kiistakapulla korona tai syöminen tai juominen tai, tai joku muu vähäpätöinen asia. Ne on tietysti ihan oikeita asioita ja ne pitää käsitellä oikein, mutta se että johtuen siitä, että me ollaan niin erilaisia, meillä on erilainen määrä uskoa, meillä on erilainen käsitys asioista. Jumala voi johdattaa meitä eri tavoin ja, ja meidän tausta ja meidän menneisyys, meidän haavat, kaikki ne on erilaisia. Ja me ollaan tietyssä vaiheessa tässä uskonelämän kasvussa, ja me ei olla niin kuin Paavali, joka sanoo, että kaikenlaisia oloja hän on tottunut kärsimään ja kestämään. Paavali eli välillä runsaudessa, välillä puutteessa, välillä hän oli vangittu, välillä hän oli vapaa, ja kaikenlaisiin tilanteisiin hän oli tottunut. Ja tämä on kuitenkin se päämäärä, mihin meidän pitäisi päästä. Ja ainut. Keino päästä tähän päämäärään on se, että me pitää sietämään sitä, että ihmiset on erilaisia. On erilaisessa kasvuvaiheessa olevia ihmisiä. On erilaisen käsityksen omaavia ihmisiä. Ja, ja on jopa ihmisiä, joilla on ollut väärä opetus. Tai on ihmisiä, jotka ei kaikessa edes tahdo tehdä oikein. Siitä huolimatta Raamattu sanoo, että rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Eli tämän uskon päämäärä. On tietysti sielujen pelastus, mutta kaikkein suurin ja korkein käsky on se, että me rakastetaan lähimmäistä. Että me ei anneta tämmöisten pienten kiistakapuloiden, käytännön elämää liittyvän tai seurakunnan käytäntöihin liittyvien asioiden mennä sen edelle, että me ei voitaisi rakastaa. On niillä tietty merkitys, niin kuin sanoin. On olemassa totuus, on olemassa Paavalin ja, ja Pyhän Hengen asettama järjestys seurakuntaan. Mutta jos me ei aina ymmärretä sitä tai joku ei ymmärrä sitä, niin se ei voi johtaa siihen, että me ei rakastettaisi niitä ihmisiä. Toinen ongelma, mihin mä törmäsin tässä, itse asiassa keskustelin yhden henkilön kanssa puhelimessa. Tämä ei ollut suinkaan ensimmäinen kerta, kun mä törmäsin tähän. Tämä koskee nyt ihan ainakin, ainakin niin kuin Helsingin vanveita, mihin tämä arvostelu on jossain vaiheessa laitettu. On puhuttu silleen, että, että täällä pastoreilla ei ole aikaa lampaille. Ja on ihmisiä, jotka toivoisivat, että pastorit olisivat enemmän lampaiden kanssa. Ja tämä asia on tietysti monitahoinen. Tässäkin on monta totuutta. Ihan niin kuin tuossa korona-asiassa on tietenkin totta, että me joudutaan huomioimaan läheisemme. On ihan oikein, että me suhtaudutaan uskossa, että Jumala voi varjella meidät. Ja ihan oikein on se, että me altistetaan itsemme vaaraan. Kuinka me sovelletaan sitä käytännössä on toinen asia. Samoin tämä asia, että kuinka paljon. Pastorit tai työntekijät paimentaa tai viettää aikaa lampaiden kanssa. Asian toinen puoli on se, että Jeesus sanoi Pietarille, että kaitse minun lampaitani, ruoki minun lampaitani, ja, ja se on paimenen tehtävä. Se on ihan oikein, että paimenet jakaa Jumalan sanaa. Se on ihan oikein, että paimenet johdattaa laumaa. Se on ihan oikein, että paimenet hoitaa sieluja ja rukoilee heikkojen kanssa. Niin teki apostolit, niin teki alkuseurakunta ja niin teki Jeesus. Jeesus huolehti opetuslapsista. Se on aivan oikein kaikki se, että me käytetään aikaa ja seurakunnan paimenet on lampaiden kanssa. Mutta asian toinen puoli on sitten se, että meidän tulisi juurtua Kristukseen. Ja jossain tapauksessa voi olla niin, että, että me ei haluta aina kasvaa. Kasvu tapahtuu usein kivun kautta me joudutaan kohtaamaan asioita, jotka on uusia meille, olisi paljon helpompi pysyä siinä vanhassa. Olisi paljon helpompi antaa toisten tehdä ja toisten kasvaa. Ei ole aina niin helppoa olla yksin täällä. Todellisuudessahan me ei olla yksin. Jeesus on luvannut olla meidän kanssa maailman loppuun asti. Ja sen takia oleellista olisi juurtua Jeesukseen. Ja me ei voida juurtua Jeesukseen, jos me ei hellitetä otetta lähimmäisestä tietyllä tavalla. Ja tämä ei tarkoita sitä, että meidän pitäisi olla itseriittoisia, että me elettäisiin täällä yksin, ikään kuin täällä olisi ketään muuta. Me tarvitaan myös muita, mutta toisaalta me joudutaan elämässä tilanteisiin, jossa meidän ainut apu on Jeesus. Ja sen takia meidän tulisi juurtua, voida juurtua Kristukseen, jos me juurrutaan häneen ja me opitaan tuntemaan tämä elämäntie ja opitaan tuntemaan se Jeesus, johon me uskotaan, niin, niin hän on voimallinen viemään meidän elämän hyvään päätökseen. Todellisuudessa Jeesus on ainut, joka voi ratkaista ne meidän ongelmat. Todellisuudessa Jeesus on ainut, joka voi vapauttaa meidät synnistä. Hän on ainut, joka voi vapauttaa meidät pelosta. Hän on ainut, joka voi todellisuudessa parantaa meidät. Hän on se, joka haluaa, että me ollaan hänen opetuslapsia ja raamattu sanoo, että jos me, ollaan, jos me tehdään mitä Jeesus käskee ja me ollaan hänen opetuslapsia, niin me tullaan tuntemaan totuus ja totuus tekee meistä vapaita. Me ollaan toki silloin, kun me on vastaanotettu Kristus, saatu armosta uskon kautta synnit anteeksi. Meillä on iänkaikkinen elämä sillä perusteella, mutta me ollaan vauvoja hengellisesti. Eikä ole normaalia tässäkään maailmassa, että vauva jää sille yksivuotiaan tasolle. Ei ole normaalia, että vauva jää kolmivuotiaan tasolle. Tai ei ole normaalia, että ihminen ei kehitty 15 vuotta vanhemmaksi. Se on normaalia, että ihmisestä tulee täysi-ikäinen. Siihen menee aikaa. Samoin se on Jumalan suunnitelmissa. Siihen menee vuosia ennen kuin meistä tulee Jumalan kouluttamia, Jumalan koulimia, niin että me opitaan tuntemaan totuus. Se, että me on saatu armo hetkessä sillä hetkellä osaksemme, kun me on vastaanotettu Kristus ja iankaikkinen elämä, se tapahtuu välittömästi. Me ollaan iankaikkisen elämän perillisiä. Mutta totuus me tullaan tuntemaan tässä elämässä, kun me eletään Jumalan yhteydessä. Jumala opettaa meitä, hän kouluttaa meitä, hän johdattaa meidät erilaisiin tilanteisiin, erilaisiin vaikeuksiin. Ja yksi osa tätä koulutusta on se, että me irtaannutaan niistä hengellisistä vanhemmista. Meillä on niin maallisessakin mielessä vanhemmat. He on aina meidän vanhempia. Meillä on rakas äiti ja rakas isä, rakkaat sisaret. Mutta normaalitapauksessa ihminen muuttaa ja perustaa oman perheen ja alkaa elää itsenäistä elämää. Se on täysi-ikäisyyden yksi merkki. Ihminen hallitsee omaa elämäänsä ja näin meidän tulisi kasvaa myös hengellisesti. Näin ollen niin meidän pitää ymmärtää se, että on seurakunnassa eri vaiheessa olevia ihmisiä. Jumala johdattaa meitä itse kutakin oman suunnitelmansa mukaan. Ja yksi osa sitä suunnitelmaa on, että me vapaudutaan ihmisten riippuvuudesta. Tämä ei tarkoita sitä, että pastorit vois laiminlyödä tehtävän. Se ei tarkoita sitä, ettei olisi niitä ihmisiä, jotka tarvitsee tarvii sielunhoitoa, rukoustukea ja pastoreiden läsnäoloa. Osa ihmisistä on enemmän ihmisriippuvaisia kuin toiset, osa on vähemmän. Mä muistan aikanaan, kun mä tulin uskoon kauan sitten 80-luvulla. Ja siinä alkuvaiheessa, niin äh, mulla oli tapana käydä noin viisi kertaa viikossa kokouksessa. Mä olin lähes joka ilta kokouksissa ja jos oli joku semmoinen hetki, ilta tai päivä, kun ei ollut kokousta, niin tuntui jotenkin orvolta ja tyhjältä. Sitä kesti jonkun aikaa, en nyt muista tarkkaa, ehkä vuosi, kaksi, kolme ja mä olin hyvin riippuvainen uskovaisen pastorin esirukouksista ja Jumalan seurakunnasta. Se oli hyvä ja se oli varmasti Jumalan suunnitelma alkuvaiheessa, mutta tietyssä vaiheessa kävi niin, että tämä vanha pastori kuoli yllättäen. Se tuli niin yllättäen, että mä olin nähnyt hänet samana päivänä ja seuraavana päivänä häntä ei ollut. Ja tämä johti mut hetkellisesti hengelliseen kriisiin. Ei ollut joku enää ketään, joka olisi rukoillut mun puolesta, ketään, joka olisi kuunnellut mun asioita ja mä olin aivan kuin yksin. Mutta se oli Jumalan suunnitelma sillä kertaa. Silloin oli aika irtaantua hänen läheisyydestään tai semmoisesta tietynlaisesta ehkä läheisriippuvaisuudesta. Ja Jumala auttoi siinä ja, ja tilanteen jälkeen suhteellisen nopeasti mä elvyin siitä ja opin sen, että mun tulee viedä asiat Jeesukselle ja se minun Jumalan suhde on se kaikkein tärkein. Sen jälkeen tuntuu, että välillä on ehkä mennyt toistekin päin. Välillä on tullut semmoinen tunne, että, että, ei ehkä oikeastaan tarvikaan melkein ketään. Sekään ei ole totta. Todellisuudessa mä tarvin edelleen seurakuntaa. Todellisuudessa on hyvä kuunnella Jumalan julistettua sanaa. Raamattu sanoo, että usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Jumalan sanan kautta. Todellisuudessa mä tarvitsen muiden ihmisten esirukouksia, vaikka mä sitä aina ymmärrä. Todellisuudessa on hyvä, että on seurakunta, joka on tukena. Eli tämä asia ei ole yksinkertainen. Ja nyt jos me ei aina ymmärretä jotain, niin tämä ei voi johtaa siihen, että mä alan arvostelemaan seurakuntaa tai muita väärin perustein. Voi olla, että ne pastorit teot täydellisiä, voi olla, että ne työntekijät eivät täydellisiä, mutta silloin sun tehtävä on rakastaa ja rukoilla heidän puolesta. Sä voit rukoilla, että Jeesus avaa heidän silmänsä, jos kysymys todellaan siitä. Voi myös olla kysymys siitä, että Jumala haluaa avata sinun silmät siihen, että on aika lentää omilla siivillä. No niin, meillä voi olla monenlaisia asioita, jotka aiheuttaa erimielisyyttä ja sen, että meidän jollain tavoin meidän yhteys kärsii. Mutta Jumalan tahto on, että me rakastetaan muita, varsinkin uskon veliä ja sisaria, puhtaasti ja hartaasta sydämestä. Me pidetään kunnioita, kilvoitellaan toisten kunnioittamisessa ja pidetään toista parempana kuin itteemme ja siunataan ihmisiä. Hyvä merkki siitä, että kykenetkö rakastamaan ja rakastatko oikeasti, on se, jos sä pystyt sydämestä siunaamaan sun lähimmäisiä. Jos sä pystyt siunaamaan työntekijöitä, pastoreita, paimenia, kaikkia seurakuntalaisia, kaikkia sun läheisiä. On kyseessä, kuka hyvänsä ihminen, jolle pystyt siunaamaan sydämestä. Se voi olla merkki siitä, että sinä et oikeasti rakasta, vaikka suullasi niin sanot. Sitten on tietysti oma, oma asia on se, että on tiettyjä oppeja, joihin liittyvät erimielisyydet, on jakanut tätä seurakuntaa, tätä laajaa Jumalan seurakuntaa jo vuosisatojen ajan. Tämmöisiä voi olla esimerkiksi kaste, Jeesuksen toinen tulemus, armolahjojen ja pyhän hengen toiminta. Tähän on asia, joka on tosiaan jakanut seurakuntaa ja on muodostunut historian saatossa erilaisia seurakuntia ja erilaiset seurakunnat edelleen noudattaa erilaisia käytäntöjä. Ja tämä on myös jostain jossain tapauksessa nämä niin sanotut oppiriidat siihen, että on oltu hyvin toisiaan vastaan. Kuulin, että aikanaan kun baptistit, niin sanotut anapaptistit, alkoivat kastaa uskovaa, uskoon tulleita, niin ne, jotka oli lapsena kastettu, vainosi heitä niin paljon, että saattoi hukuttaa heidät. Oli suoranaista vihaa ja vainoa heitä kohtaan. Se on äärimmäinen muoto siitä, kun Raamattu sanoo, että meidän tulisi rakastaa lähimmäistä niin kuin itseämme. Ja kun me on tultu Jeesuksen luokse, niin, ja me ollaan rehellisiä ja vilpittömiä, me ollaan kummatkin pelastuneita. Kuinka voi olla niin, että me aletaan vainoamaan tai vihaamaan toisimme? Mä uskon siihen, että on ihan oikein, että kullakin seurakunnalla on niin sanottu oppi. Joku käytäntö, jonka mukaan toimitaan, ei voi olla niin, että seurakunta opettaa kaikenlaista ristiriitaisia asioita. Se on toinen kysymys, minkä takia siihen on tultu ja minkä takia eri ihmiset ajattelee eri tavoin. Mutta vaikka me ajatellaan eri tavoin, vaikka meillä olisi erilainen käsitys kasteesta, armolahjojen to toiminnasta tai Jeesuksen toisesta tulemuksesta, niin siitä huolimatta, joka on vilpittö vilpittömästi vastaanottanut Kristuksen, niin hän on uskovainen, hän on menossa taivaaseen. Mä muistan joskus, mä olin Intiassa, pyydettiin puhumaan yhteen tilaisuuteen, missä oli eri seurakuntien edustajia ja heillä ei ollut hyvät välit. Näin mä ymmärsin ainakin. Ja mä kysyin ihan julkisesti heiltä, että aiotteko te olla samassa taivaassa joskus? Oletteko te todella menossa samaan taivaaseen, jos teillä on noin huonot välit? Eikö se ole siitä merkki, että Jumala rakastaa, Jumala on hyväksynyt yhteyteensä, riippumatta tietyistä opillisista eroavaisuuksista? Meidän tulee rakastaa va, paitsi lähimmäistä, niin varsinkin uskon veliä. Ja tämä ei tarkoita sitä, etteikö oppi olisi merkityksetön asia. Kyllä se on tärkeä asia. Jeesus sanoi, että ei raamatusta katoa yksikään piirto, ennemmin taivas ja maa katoaa. Ja jos joku opettaa, niin, että ottaa raamatun sanasta osan pois, niin häntä kutsutaan pieneksi taivasten valtakunnassa. Kyllä oppi on tärkeä, mutta se ei ole tärkein. Me pelastutaan armosta uskon kautta ja meidän tehtävä on huolehtia lähinnä siitä, että meidän oma sydän on puhdas. Se on ihan oikein etsiä totuutta salatuimpaan asti. Jumala tekee sen. Hän kaivaa meidän sydämestä. Hän haluaa nähdä, mitä siellä on todella. Ihan oikein on olla opetuslapsi, ottaa vastaan raamatun sana, toteuttaa sitä omassa käytännössä ja tulla tuntemaan totuus. Sen kauttahan tulee vapaus. Tämä ei tarkoita sitä, että tämä olisi merkityksetön asia. Se on hyvin merkityksellinen asia, mutta se ei ole viime kädessä pelastusasia. Ja sen takia meidän tulee rakastaa kaikkia uskovia, jotka riippumatta siitä, kuinka he ajattelee jossain asiassa, he voi ajatella eri tavalla kuin me. Ja seurakunnalla voi olla erilainen linja. Mä otan tähän loppuun vielä muutamia periaatteita, jotka on musta äärettömän hyviä periaatteita. Me ei aina ymmärretä, eikä aina voida tietää sitä, mistä syystä ihmiset ajattelee eri tavoin kuin me. Onko kysymys siitä, että he ei halua ottaa vastaan totuutta? Onko kysymys siitä, että heitä on aikanaan opetettu väärin ja on väärän opetuksen tulos? Vai onko kysymyksessä siitä, on kysymys siitä, että Jumalan työ ei ole vielä siinä vaiheessa, että Jumala olisi avannut tälle ihmiselle totuuden tässä asiassa? Nyt se on kuitenkin selvää, että me kaikki kasvetaan täällä omaan tahtiin. Me kasvetaan täällä sitä vauhtia, kun Jumala antaa meille kasvun. Jos joku asia avautuu minulle aiemmin kuin jollekin toiselle, niin se ei ole minun ansio, vaan se on Jumalan armo. Mutta voi olla, että tuo toinen ymmärtää toisen asian aiemmin kuin minä. Minä elän edelleen pimeydessä niin kauan, kunnes Jumalan suunnitelma pääsee siihen vaiheeseen, että mä ymmärrän totuuden ja Jumala armostaa vapauttaa minut. Tässä on lopulta kysymys siitä, että Jumala armostaan antaa mun tulla tuntemaan totuuden. Voi siis olla monenlaisia syitä, minkä takia ihmiset ei aina tee oikein tai elä oikein. Mun tehtävää ei ole viime kädessä arvioida sitä, mikä se syy on. Onko vika sydämessä vai onko se siitä vaan kiinni, että Jumalan suunnitelma on tässä vaiheessa, eikä hän vielä vapauttaa. Mutta oli syy mikä hyvänsä, niin, niin mun tehtävä rakastaa. Tämä ensimmäinen näistä periaatteista löytyy ensimmäinen Samuelin kirja 8, 6-9. Luen tästä tämän ja vielä toisen kohdan sitten, ensimmäinen Samuel 12.23. Tässä elettiin tilannetta, jossa Israelin kansa halusi itselleen kuninkaan. Jumalan suunnitelma oli se, että Jeesus olisi saanut olla heidän kuningas. Mutta koska kaikilla kansoilla ulkopuolella oli kuningas, niin Israelin kansa halusi kuninkaan. Ja Samuel pahastui siitä, ja hän ei tykännyt siitä. Ja mä luen tästä nyt eteenpäin. Raamattu, raamatusta siis ensimmäinen Samuel 8, 6-9 ensin. Mutta Samuel pahastui siitä, että he sanoivat, anna meille kuningas jakamaan meille oikeutta. Ja Samuel rukoili Herraa. Niin Herra sanoi Samuelille, kuule kansan ääntä kaikessa, mitä he sinulta, sinulle sanovat, sillä sinua he eivät ole pitäneet halpana – vaan minut he ovat pitäneet halpana olemaan heidän kuninkaansa. Kuninkaanansa. Niin kuin he aina siitä päivästä, jona jo, minä, minä johdatin heidät tänne Egyptistä, tähän päivään asti ovat tehneet, kun he ovat hyljänneet minut ja palvelleet muita jumalia. Aivan niin he tekevät nyt sinullekin. Kuule siis heidän ääntänsä. Kuitenkin varoita heitä vakavasti ja ilmoita heille, mitkä oikeudet on kuninkaalla, joka on heitä hallitseva. Tässä itse asiassa käy ilmi se, että Israelin kansa, vaikka se oli Israelin kansa, vaikka Jeesus oli vapauttanut heidät Egyptistä, vaikka Jumala oli vienyt heidät voimakkaasti, voimakkaalla kädellä merän läpi ja tehnyt kaikki ne ihmeet Egyptissä, niin siitä huolimatta Israelin kansa tämän raamatun paikan mukaan piti halpana Jeesuksen oleman heidän kuninkaansa. Se tämä käytännössä tarkoittaa sitä, että, että he palveli muita Jumalaa, Oli muita asioita, jotka oli tärkeämpiä. Ne oli siellä Jumalan rinnalla. Silti heitä kutsutaan Jumalan kansaksi. Silti Herra ei hyljännyt heitä. Silti he oli Jeesuksen silmäterä. Silti he oli hänelle rakkaita. Mutta tämä kuvaa sitä, kuinka me ihmiset monta kertaa ollaan pieniä. Jumala on antanut poikansa. Hän on sovittanut meidät. Hän on antanut iänkaikkisen elämän. Hän on antanut mitä parhaimmat lupaukset. Hän on pelastanut mitä suuremmista vaaroista meidät. Hän on varjellut tähän päivään asti. Ja silti me helposti, niin helposti juostaan muiden jumalien perässä. Niin helposti me tehdään syntiä ja unohdetaan se, kuka on meidän pelastaja ja kenelle meidän kuuluisi elää ja kenen kuuluisi olla meidän kuningas. Samuel pahastui tästä. Jeesus oli Samuelin kuningas hengellisesti. Ensimmäinen Samuel 12.23. Samuel sitten tuotan hyvän periaatteen. Eli Samuel eli kansan keskuudessa, jonka hän tiesi ja näki toimivan usein vastoin sitä, mikä oli Jumalan tahto. Mutta Samuel sanoo näin: Ja pois se minusta, että minä tekisin sen synnin Herran vast, Herraa vastaan, että lakkaisin rukoilemasta teidän puolestanne, opettamasta teille hyvää ja oikeata tietä. Tämä oli Samuelin asenne. Hän ei hyljännyt niitäkään ihmisiä, jotka ei halunneet toimia koko sydämisesti Jumalan puolesta. Jotka ei halunneet antaa, vaan jotka salli. Ja meillä tulisi olla tämmöinen samanlainen asenne, että silloin kun me nähdään seurakunnassa puutteita, vaikka se olisi seurakunnan johdossa, vaikka se olisi seurakuntapalvelijoissa tai tavallisissa seurakuntalaisissa, niin sinä yksilö uskovaisena, sinä voit olla se Samuel. Tämä ei tarkoita sitä, että seurakunnan johto on väärä tai kaikki muut on vääriä. Mutta se tarkoittaa sitä, että niin voi olla. Ja silloin oikea asenne, sen sijaan, että me moititaan ja ihmetellään, miten tilanne on näin huono, niin meidän tehtävä on se, että me rukoillaan seurakunnan puolesta ja näytetään ainakin oman elämän kautta heille hyvää ja oikeaa tietä. Tässä käy ilmi se, että Jumala tekee eron sen välillä, kuka häntä rakastaa ja kuka ei. Sen välillä, kuka häntä palvelee ja kuka ei. Jumala haluaa, että me kaikki voitaisiin olla niitä, jotka haluaa Jeesuksen kuninkaakseen. Mutta jos se ei se jostain syystä onnistu, jos jostain syystä ulkopuoli, muut ei halua tehdä, vaikka sä olisit yksin tässä maailmassa, niin älä sinä lakkaa siitä. O sinä Samuel, O sinä, joka teet totuuden salatuimpaan asti. O sinä, joka rakastat sun lähimmäistä. O sinä silloinkin, kun sinua ihmetellään tai syytellään tai väärin kohdellaan. Rakasta silloinkin lähimmäistäsi. Äläkä lakkaa siunaamasta Jumalan seurakuntaa, sillä se on Jumalan seurakunta. Se on Jumalalle tärkeä ja se on Jumalalle rakas. Toinen periaate on se, että kun me ollaan Jumalan palvelijoina ja, ja Jumalan ihmisenä eletään täällä, niin meidän pitää oppia sietämään pahaa. Raamattu sanoo, että Jumala on hyvä kiittämättömille ja pahoille. Siellä oli esimerkiksi ne kymmenen pitalista, jotka Jeesus paranti. Se on hyvä esimerkki siitä, että kun Jumala tekee meille hyvää, niin usein me ei osata olla kiitollisia. Me usein unohdetaan se, tai ainakin monet unohtaa. Voi olla, että sinä muistat kiittää, ja hyvä, jos olet tuo yksi pitallinen, joka tuli kiittämään. Mutta Jumala on hyvä, ja Jumala odottaa meiltä samankaltaista asennetta. Eli silloin, kun me palvellaan ihmisiä ja tehdään heille hyvää, rukoillaan heidän puolesta, kerrotaan heille Jeesuksesta, niin monta kertaa hän käy niin, että tulee lokaan niskaan. Mutta tämä on maailman palkka. Kun Jeesus aikanaan meni ristille... Jeesus teki sen meidän puolesta. Jos joku on joutunut väärämielisen tuomion kohteeksi, niin se on Jeesus. Jos joku on joutunut väärin kohdelluksi, niin se on Jeesus. Silloin kun hän sen kaiken, minkä hän teki meidän ihmisten edestä, niin hänen palkka on se, että hänet laitettiin ristille. Silti se oli Jumalan tahto ja silti Jeesus rakasti. Te muistatte, kun Jeesus rukoilee siellä, että isä anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Monta kertaa on kysymys siitä, että ihmiset ei tiedä, mitä he tekevät. He kuvittelee, että he ovat oikeassa. He ovat lihallisia, he ovat täynnä itseensä tai jotain muuta. Uskovat näyttää Jonni Joutavilta, höppänöiltä, luusereilta tai jollain tavoin heikoilta. Onko ne edes terveitä, voi joku ajatella. Ja näissä tilanteissa älä masennu, että maailma kohtelee tai muutkin uskovat voi joskus tietyssä tilanteessa kohdella näin, vaan anna se kaikki anteeksi ja muista, että Jumala on hyvä kiittämättömille ja pahoille. Jos ei ihmiset ymmärrä sun elämää tai sun, sun, sun palvelutehtävää, niin rakasta silti. Se on se Jumalan tahto. Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Mä uskon, että Jumala sallii tämän kaiken sen takia, että A me ymmärretään, kuinka hän meitä rakastaa. Rehellisesti sanottuna, me kaikki on ainakin oltu ja varmaan ollaan vieläkin monessa asiassa niitä, jotka koettelee Jumalan rakkautta. Me tehdään monessa kohdissa virheitä, me ei kaikessa ymmärretä Jumalan totuutta, eikä me muisteta kohdella lähimmäistä oikein, eikä me muisteta monia asioita. Silti Jumala rakastaa meitä. Tämä on Jumalan ominaisuus, että hän rakastaa niitä, jotka ei sitä ansaitse niitä, joille se ei kuulu, tai jotka on kiittämättömiä tai pahoja, tai niitä, jotka ei edes halua häntä kuninkaakseen. Niitä, jotka riitelee pienistä asioista ja osoittaa, että ne on tärkeämpiä kuin lähimmäisen rakkaus. Jumala rakastaa meitä, mutta B, sen takia hän sallii tämän kaiken, että me opittaisiin rakastamaan samoin toisiamme, niin kuin Jumala rakastaa meitä. Me ollaan Jumalan kuvia ja Jumala haluaa, että Kristus saa muotoa meissä. Kristus rakasti lähimmäistä niin kuin itseään. Hänelle ei ensisijassa ollut oppi tärkeä. Oppi on tärkeä. Ei me voida pelastua ilman Kristusta, mutta tärkein asia on kuitenkin, että me rakastetaan lähimmäistä. Ja Jumala odottaa tätä, että me kasvetaan ja koulinutaan tähän. Ja tämä ei ole mahdollista muutoin kuin se Jumalan koulun kautta, missä me itse kukin ollaan. Jos sä haluat kasvaa aikuiseksi, niin sun tulee oppia rakastamaan lähimmäistä silloinkin, kun sinä voit pahoin tai sinua kohdellaan pahoin. Jumala, se on Kristuksessa mahdollista. Se ei ole sinussa itsessäsi, vaan Raamattu sanoo, että Jumala vuodattaa oman rakkautensa meihin pyhän hengen kautta. Ja kun me opitaan järjellisesti ymmärtämään, että noin muut ihmiset on pimeitä, ne on yhtä vajaita ja Jumala rakastaa heitä tasan yhtä paljon kuin meitä, niin se helpottaa tässä. Kysymys on siitä, että sä asennoidut oikein, ja annat anteeksi ihmisille, ja olet ikään kuin suurempi sydämeltäsi kuin nämä moitteet, kaikki tämä, tämä paha, mitä kohtaat. Ja mä uskon, että yksi syy, minkä takia Jumala sallii nämä meille, on myös sen takia, että me muistetaan aina, että me ollaan kuitenkin syntisiä. Me ollaan ihan samanlaisia kuin ne ulkopuolella olevat. Me ollaan ihan yhtä heikkoja kuin heikoin seurakunnassa. Me voidaan kaikki langeta, me ollaan ka, meillä on kaikilla potentiaali vaan pahaan ja me tarvitaan Jumalan armoa viimeiseen päivään asti. Me ei pystytä tuottamaan mitään iankaikkisuutta itsestämme, me ei pystytä tekemään mitään todellista hyvää. Kaikki todellinen hyvä tulee taivaan Jumalalta, se tulee taivaasta, Jumalan armosta. Ja onnellinen on se ihminen, joka oppii tämän elämäntien, kulkee sen Jumalan koulun ja kasvaa sen kasvun, jonka Jumala antaa todellisuudessa se on rakkauden hedelmä, joka on siellä suurin. Ja tämä ei poista totuutta, tämä ei poista uskon merkitystä, tämä ei poista moniakaan asioita, mistä Raamattu sanoo. Mutta suurin ja tärkein asia meidän elämässä on, että me rakastetaan ensin Jumalaa ja sen jälkeen lähimmäistä niin itseäsi. Ja tämä kaikki tapahtuu käytännössä. Se on niin hirveän helppo sanoa, että, että minä rakastan kaikkia, mutta silloin kun meitä oikeasti koetellaan, niin silloin se, on, se ei ole mahdollista muutoin kuin Jumalan armosta. Ja niille, jos me asennoudutaan oikein, että meidän sydän on oikea. Jeesus sanoi, että mitä hyvää te teette siinä, että te teette, kun teette hyvää niille, jotka teille tekee. Meidän tulee tehdä nimenomaan hyvää ja rakastaa niitä vaikeita ihmisiä. Ja siinä mitataan se meidän rakkauden hedelmän määrä. Aamen.